Kauan menee. Ota nyt. Tule. Miten niissä lukee? Erään päästöjä. Isäkin tuli päästöjä. Ei. Miksei? Se on päiväkirja. Mikäs tässä sitten? Mitä? Mikäs tässä sitten? Otatte kylmää. Kylmää. Onko siellä vielä soppa? Soppaa riittää vielä. Kestä se syödessä ja nautiskelaa sairaasta. Onhan se menee. Ei sinäkin halua täällä. Äsken näkyy. Mä en ymmärrä yhtään sitä. Miksei me kuuleta yötä? Voida kuinka päivä. Niin. Miksi me istumme sisällä tässä helvetin kylmässä? Sen sijaan, että olemme ulkona valekkaassa. Kuten tohtori sen elegantista ilmaisi, että me olemme menossa kohti yhteiskuntaa. Mitä tahansa. Niin se onkin erittäin viisas vaihtoehto, kun meillä ei ole huoltoa eikä juomaa. Lisää näitä se sitä. Niin, sama juttu kävi mielessä. Hei, ai! Mistä on hyvä? Pois! Apua! Kappa! Pois, mene pois! Se tulee vaan! Hei! Ah! Ei. Vittu ootte! Sanokaa! Esittä! Pysy pois! Älä tekis sillä! Apua! Pois! Kummaa! Älä oikein kiinni! Ne on lassi. Mut se pitää se luonto. Kurja ei. Mitä ne teet? Ei taas. Miten ne on? Mitä kilottuja on? Tuo! Mitä kilottuja? Missä meillä on? Missä meillä on loppu? Missä meillä on pakko lähteä? Se on loput. Mistä? Lähdetään. Kaikki mukaan, et jää tänne näin. Hei, kaikki mukaan! Alas, eikö ylös? Ei mennä, alas ei mennä. Saatana! No, vittu loja se häröille menee. Hiljaa. Älä mene sinne yksinäs. Mene sinne yksinäs.
Ovi on kiinni. Ovela tuo. Ovi on kiinni. Järkkus pussi. Ovi on kiinni.